suomalaisen muinaisrunouden kirja. Siinä on todellisia vinkkiaarteita. Seuraavaksi kummituksen tanssi. Kuolleenakin elämme jossakin toisessa muodossa. Onko kummitustilamme jo ennen hautausta? Näin kertoo aikakirja, tuo menneisyyteen uskoja. Jos elo on kurja, on tila silloin kauhea. Oli kerran korttimiehet ladossa pelaamassa, ja ruumis heidän vieres päres suussa palamassa. Siinä korttia läiskiessä ruumis nauraa hekotti. Oli nuoret riihessä, ja he sen paon todisti. Sekin tilanne oli kauhea. Kuollut viimeisen tavoitti, eikä nähnyt enää kortteja, sillä hänestä tuli haamun kaveri. Siinä he sitten tanssivat sitä huojuvaa valssia ja toisilleen kuiskivat, pitäisi hakea muitakin. Sinne riiheen eksyi kulkija. Hän tunsi tanssijat. Oli toinen ruotiakka, toinen entinen karstaaja. Piika karstaamisen aloitti kuumalla kauhalla. Isäntä kun lupasi lehmä hänelle mustana. Piika aamuun asti jaksoi karvoja karstata. Ruumis sanoja kauhoi, alkaen vieressä pomppia. Isäntä lehmän antoi, eikä ruumista tavannut, ja kynkäten poistui, vaikka olisi halunnut. Näin kummitteli vainaja, unen hautausmaalla. Oli ruumis vieläkin elossa, ja nukkuja turhalla haalla. Hetken vielä kiusasi niitä korttimiehiä. Oli kaikilla ruutu käsi ja könkkääjä vierellä. Oli sekin aika. Oli todella.